Kauan sitten, kaukaisessa galaksissa. Vastarinta nousee. Rey vastaisi. Galaksin kaukaisella laidalla on Jakku, autioplaneetta täynnä alusten hylkyjä. Mikään ei siellä kukoista, mutta päättäväinen nuori romunkeräjä Rey yrittää silti. Platt maksaa tästä hyvin. Se on Corellian 1138-sarjan muuntajageneraattori. Siinä on jotain tahmaa. Noin, tahma poissa. No hei, vaihdan kaiken tämän tuohon polttoainesuuttimeen tuossa. Vain se puuttuu enää vanhasta Imperiumin talsiasta, jota minä korjailen. Ja jossa asun? Saat 3 kuusiopulttia. Pulttia? Ei ole kovin reilua. 2 pulttia, katulapsi. Vieläkö tahdot tinkiä? Et voi huijata näin. Satutit Kevinia, ainoa ystävääni. Kevin, annoit kasville nimen. Etsin toisen romukauppiaan, joka osaa olla reilu. Jos yrität, murskaan sinut. Minä olen Ankar Platt ja minä... Oh, Kevin, oletko kunnossa? Loukkasiko ilkeä tyttö sinua? Ei loukkaa toista kertaa. Hei, teille olisi tärkeä tehtävä. Hakkaammeko jonkun pomo? Tämä on jotain vielä parempaa. Eihän bisneksiä voi hoitaa kunnolla ilman kiituria. Näytän sille Ankar Plattille vielä, kun myyn tämän jollekin kilpailijalle. Joo, on tiukka. Mutta odotahan! Väärä nappula! Hei, tule takaisin! Pysäyttäkää tämä V-kommin! Et kyllä vie puskuria! Annoit kiiturille nimen! Vai että palikkasota? Tämä on naurettavaa! No, tuo nyt oli vaan tuuria! Joo, tuuria! Pidä kiinni! Ei sitä noin ajeta! Älä runno kiituriani! Runno! Se tappaa meidät! Vai tuo romuläjä? Ei, vaan sen takana! Millennium Falcon, nyt jäit nalkkiin Han Solo! Ankar Platt! Tässä uusia varasia! Voi ei. No nyt sain kunnollisen päiväpalkan. Kanssanne on ilo asioida. Tämän saat vielä maksaa!